Okei. Sä vaan meille oven. Ja tonne meidän pitää mennä. Siellä oven takana on sitten seuraava bossitappelu jo. Se on melko nopeasti heti tuon ensimmäisen jälkeen. Nyt käydään hakeen. Katsotaas. No. Tuosta saa äänenvaimentimen pistooli, josta kaikki tulee pikkusen helpommaksi. Jei, rationi. Okei. Sokom suppressori. Mä pistän toi. Noin, nyt meillä on äänenvaimen, niin siinä voidaan tappaa porukkaa vähän paremmin mieli. Ylhäältä muistaakseni saa jotain aika hyödyllistä nyt tässä vaiheessa. No mitä nyt taas? Be careful, joo. Joo, infrared sensors, bla bla bla. Mulla pitäis olla nämä. No niin, katsotaas. Jep. Sitten mennään varovasti, ettei vahingossakaan kosketa niihin, koska muistaakseni jos noihin koskee, niin täältä ei ole pääsyä ulos, että hän kuolee saman tien. Muistaakseni. Itse asiassa menee pikkusen sekaisin taas noin. Okei. Jos se sulla näitä termalkokliseita, niin tässä on yksi kohta, missä tupakki auttaa. Se savu, mikä siitä tulee, niin se paljastaa noin lasersäteet noista sensoreista. Ja tähän kohtaan hyvä tallentaa. What can I do for you, Snake? Mä haluan tallentaa pelini, okei. Okay. Ja pistän siihen tohon tallennus 2. Jep. Snake, listen to what OG said. Juu, selvä, ei kiinnosta muuten nyt yhtään sun möliä. Mä pistän nyt nauhoituksen katki ja yritän saada sen D3D-grafiikan käyttöön, että nuo kaikki välinäytöt ja muut toimii silleen kuin pitäis. Jatkuu myöhemmin. Morjes. Ja takaisin. Okei, eli nyt tää peli toimii sillä... mikä tää nyt on? Mun omalla näytönohjaimen noilla grafiikoilla, ja täytyy myöntää, että tää näyttää kyllä aika paljon paremmalta, miltä tää niin kuin näytti aikaisemmin. Ja okei, meillä on nyt tulossa vastausta. Snake, be careful. There are claymore mines around there. Use a mine detector. Who are you? Just call me Deep Throat. Deep Throat? The informant from the Watergate scandal? Never mind about that. You're not using burst transmission. Are you nearby? Listen, there's a tank in front of your position waiting to ambush you. Who are you anyway? One of your bands. Tämäkin oli varmaan tuttu kohtaus niille, ketkä oli kattellut ton sen MGS2 läpipelun, minkä mä tein aikaisemmin. Katsotaas, joo. Eli nyt tulee ensimmäinen, niinku suoraan sanottuna hankala bossitappelu, joka on erittäin perseestä, varsinkin vaikeammalla vaikeusasteella. Toivottavasti mulla ei vaan äänet sitten liian hiljaisella nyt. This is Raven's territory. Snakes don't belong in Alaska. I will not let you pass. Send him a message. Ainakin tää on pirun ketterä äijä. Välinäyttössä varsinkin. Jos hieno olisi oikeesti pelin aikana pystyisi tekemään samanlaisia temppuja. That's right. You belong on the ground. You should crawl on the ground like the snake you are. So, let's fight. Okei, nyt mä saan tehdä semmonen homma, että mä käyn vielä tossa ja pistetään noita nostaa vähän korkeammalle. Ja jatketaan. Okei. Morjes. Eli nyt tarvitsisi tuota tankkiin vastaan pystyä taistelemaan jotenkin. Se on itse asiassa aika helppoa sit, kun sen tietää mitä pitää tehdä. Katsois, mulla on granaatteja ainakin tarpeeksi. Eli kokeillaan jos tää sama temppu toimii. Mitä mä käytin aina veikkarilla yksin tai siis silloin kun mä pelasin viimeksi. Okei, nyt juostaan kohti vaan, ei välitä siitä vaikka vähän tulee osun. Perkele! Ylös, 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 ylös! Perään. Ei. Mitä vittua? Hei! Mitä tää tarkoittaa? Ei! Mitä vittua, hei?
Haista vittu saatanan persereikä. Miksi helvetti sä mun läppäin nyt jumitti pohjaa? Mitä vittua tää tarkoitti? Voi jumalauta. Nyt vähän vituttaa. Meinaaks tää nyt... Imen nyt jo persettä äijä. Meinaaks tää oikeesti, jos mä pidän vähän aikaa pohjassa niinku kahta näppäintä, niin tää saatana... Näppäimet vetää pohjaa. Okei. Vittu! Ei me hyvin, nouse ylös. No! Ei! Vittu! Yes! Tosa kävi pirunmoinen säkä. Jos tota noin, niin tosa onnistuu räjäyttää niinku pommin ton tankin telojen alla, niin se hidastuu se vauhti ihan mielettömästi. Mä oon normaalisti tehnyt sen C4:llä, mutta koska mä en halua riskeerata, niin mun täytyy... Tekee tästä taistelusta mielettömästi helpompaa. Noin, mä voitin tämän. Yes! Tom pystyy kahdella granaatilla ottamaan pois pelistä, jos kummankin onnistuu heittämään siitä luukusta sisään suoraan tonne tankkiin. Vittu vaan, kun tää peli heitti ton saatana, että näppäimet... Niin kun mä lähdin juoksemaan sitä tankkiin poispäin, niin näppäimet jäi pohjaan ja sitten Snake vaan saakeli pinko eteenpäin, eikä niinku suostunut kääntyä mihinkä suuntaan. What did you think of him? He is just as you said. In battle, he is as if possessed by a demon. Much like you, I would expect no less. See? I told you so. But I will kill him. So, General Ivan, I hear he took your hand as well as your dignity. Watch your tongue, Shaman. In the language of the Sioux people, Sioux means snake. It is known as an animal to be feared. Well, Snake is mine now. When I meet him next, I'll take special care of him. Not yet. Don't kill him yet. He and I will meet again in battle. Same prediction as always? Yes. The raven on my head. It thirsts for his blood. Jei! Vaikeammalla vaikeusasteella, tai varmaan huomaan nyt tosiaan, tai niinku huomaa, että toi mun energiamittari on noussut vähän korkeammalle, niin vaikeammalla vaikeusasteella se ei täyttynyt taisteluiden jälkeen muistaakseni laisinkaan, eikä se myöskään niinku tullut pidemmäksi kuin se alkuperäinen summa, millä aloitettiin. Eikä myöskään rationeita ei saanut aloitusmäärästä enempää, eli mulla on nyt niinku maksimissaan 3 rationia. Ja tota noin, niin ennen se oli niinku... Vaikeammalla se on, että sulla voi olla vaan niinku 2 rationia muistaakseni. I've already programmed the nanomachine so that he won't be able to, Colonel. What? What are you talking about? Have you forgotten? That's where they keep the nuclear warheads. Can't you see them? Yeah, there's lots of boxes piled up here, but... Are they all warheads? Yes, they're all dismantled warheads. They just leave them here? It's like Preston Baker said. Totally careless. They're working on a limited budget. They try to put on a pretty face for the media, but this is the grim reality of it. Nastasha knows lots more about it than I do. Her frequency is 1.52. Turhaan niinku turhaa tietoa. Joo, selvä, ei kiinnosta nyt. Wow, kerkesin, perkele. Okei, nyt täytyy päästä ton yhden tutun henkilön tykö, eli toi Otakoni. Se löytyy täältä kakkoskerroksesta. Me mennään itse asiassa... Oi, juu, me mennään sinne nyt. Muistaakseni. Nopeammin avaa se. Oi, ovi auki. Ja hissiin. Ja oliko se ykkösessä vai kakkoseksi? Miksi mun mennään ykkösen ensin? Joo, mun täytyy käydä ykkösessä ensin. Mun täytyy hakea vähän varusteita, jolla mä pääsen sen Otakonin tykö. Ensimmäinen temppu, mitä mä teen. Koitetaan. Yes. Mä saas tuosta rationi. Yes. Loistavaa. Täältä pitäisi olla ammuksia. Ei ollutkaan. Mä ihan muistin, että sieltä löytyy paketti ainakin.
Okei. Täältä näin täytyy käydä hakee vähän varustuksia. Neloskortti sinne ei päästä. Vitonen sinne ei päästä. Päästä tonne kaavoi. Vittu, se on lähellä toi tyyppi. Ololololo.